vähän noista suunnitelmista, mitä sitten varhaiskasvatuksessa lapsille tehdään. Alle eskariikäisille tehdään kaikille, on sitten lapsi päiväkotiryhmässä, ryhmiksessä tai perhepäivähoidossa, niin kaikille laaditaan yksilöllinen varhaiskasvatussuunnitelma, joka yleensä tehdään yhdessä sitten vanhempien ja kasvatushenkilöstön kesken. Ja eskari-ikäisille kaikille tehdään esiopetuksen suunnitelma, missä mietitään sitten sen lapsen yksilöllisiä tarpeita ja sitä tilannetta tarkemmin. Nämä on sellaisia palavereita, missä me ei normaalisti Tarjan kanssa kuljeta, mutta mahdollisuus on, että me ollaan myös niissä mukana silloin, jos on jotakin pientä pulmaa tai henkilökunta tarvitsee, että haluaa tuekseen näihin keskusteluihin myös meitä mukaan. Koska me ollaan kuitenkin niitä, jotka myös siellä arjessa, kun toimitaan lasten kanssa, niin voidaan tarvittaessa osallistua myös näihin. Mutta yleensä sitten siinä vaiheessa, kun ryhmään on mietitty niitä tukitoimia jo lapsen jonkun sortin haasteisiin tai pulmiin liittyen, ja selkeästi huoli kasvaa lapsen kehityksestä ja oppimisesta tai perhetilanteesta, ja ajatellaan, että ne haasteet on sen sorttisia, että tarvitaan jo tarkempaa suunnitelmaa. Sitten tämän varhaiskasvatussuunnitelman liitteeksi laaditaan sellainen toimintasuunnitelma, joka tehdään sitten sen erityisen tuen tarpeen mukaan. Eli siinä laaditaan tarkemmat tavoitteet sitten niille yksittäisten asioiden oppimiselle ja kirjataan selkeästi yhteistyössä vanhempien kanssa sitten niitä menetelmiä, millä me päästään parhaiten niihin tavoitteisiin. Näissä palavereissa on sitten mukana muitakin yhteistyötahoja, jotka on perheen asioissa mukana. Eli saattaa olla puheterapeuttia, toimintaterapeuttia, fysioterapeuttia, lastensuojelun, sosiaalityöntekijää, perhetyöntekijää. Eli periaatteessa lähtökohta on se, että niin kun ne ihmiset, jotka sen lapsen ja perheen asioissa on mukana, niin istuu yhdessä alas miettimään, että miten me päästään näihin tavoitteisiin, mitä lapsen kanssa halutaan. Eli tämä toimintasuunnitelmaliite tehdään silloin, kun lapset on alle eskari-ikäisiä. Ja sitten eskarissa niin vähän samassa linjassa sitten niin kuin jo koulumaailman kanssa niin on tämä tuen kolmiportaisuus. Eli esiopetuksessa kaikki esiopetusikäiset lapset kuuluu joko yleiseen tukeen, tehostettuun tukeen tai erityiseen tukeen, riippuen siitä, että minkälaista se lapsen toiminta siellä ryhmässä on ja kuinka paljon oppimisessaan tarvitsee tukea. Ja sitten tietenkin eskarissa niin viimeistään siinä sitten, jos lähdetään tehostetun tuen suunnitelmaa laatimaan lapselle, eli huolta on jo enemmän, niin siinä vaiheessa viimeistään sitten Tarja ja minä tullaan niihin palavereihin mukaan ja siihen suunnitteluun ja sen opetuksen ja kasvun suunnitteluun. Sen verran sanoisin, että sinne yleisessä tuessa, mihinkä kaikki lapset kuuluu, niin siinäkin saattaa tuen tarvetta ilmetä. Eli ei tarkoita sitä, että heti kun lapsi tarvitsee jotain vähän enemmän, niin siirrytään sitten tuen portaassa ylemmäs sinne tehostettuun tukeen, vaan niitä tukitoimia järjestetään ja suunnitellaan myös sen yleisen tuen piirissä, että pähkinänkuoressa se, että milloin lapsi esikouluikäisenä tehostettuun tukeen siirtyy, niin silloin pulmat alkaa olla jo isompia ja yleensä sitten siinä vaiheessa on jo muitakin tukimuotoja sitten lapsella, että käy puheterapiassa ja mahdollisesti toimintaterapiassa ja tuen tarve on jo niin kuin selvä, kun tehostettuun tukeen siirtyy. Ja sitten kun lähdetään siirtymään erityiseen tukeen, niin siinä puhutaan sitten jo siitä, että lapsella on jo diagnoosia ja tutkimuksia tehty sitten kehityksen arviointeja. Ja diagnoosi yleensä on ja lähinnä niin kuin puhutaan jo sitten niin kuin lähes kehitysvammaisuudesta, että on monimuotoisia kehityshäiriöitä ja vaikeita kielellisiä erityisvaikeuksia ja että sitten problematiikka on jo lähentelee sitä kehitysvammaisuuden.